Se on jännää. Avavaimassa on ihana tyyppi, mutta se saakeli aina kun me mennään nukkumaan, se aina kysyy tällaisia kummallisia kysymyksiä. Jos yksi ilta me oltiin just menossa nukkumaan, niin se oli silleen niin kuin, se oli lukenut varmaan jostain naisten lehdestä tai jotain, niin se oli vaan silleen niin kuin, hei Andre, niin, jos sun olisi pakko, siis jos sun olisi pakko mennä sänkyyn jonkun mun tyttöystävän kanssa, mun tyttökaverin kanssa, niin kuka se olisi? Ja kyllä, hyvä yleisö, kyllä tämän jälkeenpäin se kuulostaa ansalta. Mutta minä vastasin. Ja vastasin väärin. Koska oikea vastaus olisi ollut ei kenenkään kanssa, vaan sinun kanssa haluan mennä sänkyyn. Mutta kun se vaihtoehto ei ollut siinä saatanan kysymyksessä, niin minä vastasin Heidi. Ja mitä se on tapahtunut tämän jälkeen on silleen, että Heidi on näköjään nuora, jota me ei tavata enää ikinä. Ja jos nyt miettii tätä siltä kantilta, että Heidillä on ollut seksiä mun kanssa mun avovaimon mielikuvituksessa, niin kyllä Heidi saa syyttää vähän itseään. Mä silleen loogisesti ajattelen sitä.